Tervetuloa jälleen GoGolfin Mitä kuuluu videoihin ja tänään vähän tuolta Aasiasta päin saapunut Kalle Samoja. Huomenta ja mitä kuuluu? Erittäin hyvä, kiitos. Nyt on lomat lusittu ja ruvetaan suunnittelemaan tulevaa vuotta, alkavaa vuotta. Kuinka villi oli uusi vuosasteikolla 1-10? No niin villi kuin se Turussa voi olla. Siinä käytiin jokirannassa katsoa vähän paukkuja ja vietettiin kavereiden kanssa hyvää aikaa. Niin aika usein niin kun puhutaan siitä, mä haluan heittää sen vaan tähän väliin nopeasti, että golfarillekin niin se vapaa-aika on aika tärkeä juttu. Niin onko tää, kuinka pitkä lomaa sä pystyt ottaa ammattilaisena mailoista ihan niin kuin totaali tyhjentymisen merkeissä? No onhan tää nyt pisin loma varmaan niin kuin pari vuotta, ettei tässä niin kuin karsinat iskää aina heti tammikuuhun ja kausi loppuu joulukuun puolessa, niin ei siinä oikein ole kerennyt pitää mitään taukoa. Nyt on niin kuin pisin ehkä tämmönen totaali golfiton tauko niin kuin pari vuoteen no ainakin. Että miten tarvitaan kuukausi? No ei, nyt tässä on 2,5 viikkoa mennyt ja katsotaan, jos tässä nyt pikkuhiljaa rupesi kipinä saa syttyä. Sitä mä vähän niin kuin odottelen tässä. Niin. Ei ole kiirettä kauden alkuun vielä ja odotetaan nyt se maila alkaa polttele kaapissa. Niin, mutta sen takia me ollaan tässä, että Kalle, sä lähit ammattilaisuuden aika alkuvaiheella, teit päätöksiä, lähdet Aasian tourille karsimaan. Menit heti ekoista karsinoista läpi ja nyt pari vuotta takana Aasian tourille. Nyt sä sait täyden kortin, sä olet rahallista 47. ja tienaat 75 000 dollaria, niin miten hän näin tietää tämän vuoden? Nyt sä oot ihan täysi Aasiantorin pelaaja, nyt sulla on vahva kategoria. No olihan tämä aika onnistunut vuosi kaikin puolin totta kai. Et se oli tavoite, että kortti saadaan ja lähtökohdathan ei ollut mitkään otollisimmat, mutta niin tässä kauden loppuun kohden niin näytti siltä, että tässä on jopa chance niin saada kortti. Ja sitten viimeiset kaksi kisaa sen sitten kruunassa, että meni ihan niin kuin piti ja nyt sitten helpompi suunnitella tulevaa kautta ja keskittyä sit siihen olennaiseen. Et on se aina vähän semmoista viinottavaa pelaajalle, kun ei tiedä yhtään missä pelaa ja mihin pääsee mukaan. Ja, et nyt, se on niinku, nyt voidaan niinku keskittyä vain siihen olennaiseen. Niin sä pelasit viime vuonna 13 kisaa plus karsinat silloin ennen kautta 2012. Niin se on aika kallis kierto loppujen lopuksi kuitenkin pelata. Ja sitten kun säkin joudut pikkukisoja siellä grindalla ympäriinsä, niin kuinka onko se sellaista, niin kuin jos puhutaan tour-elämää, että se on sellaista high lifea ja helppoa ja siellä mennään ja pelaillaan ja syödään vähän kallista pihviä iltaisin, niin miten se itse näyttää Aasian tourilla? No kyllä se on niin kuin semmoista, no vaikea sanoa, kun en ole Eurooppa tourin niin hirveästi käynyt vielä, mutta onhan se niin kuin, jos Challenge Touriin vertaa, niin onhan se ihan eri taso kiertoa. Että siellä on niin kuin järjestetty kuitenkin kaikki kisat viimotten päälle ja siellä on hyvä meininki muutenkin pelaajien keskuudessa. Jotkut tietty vähän elelee leveämmin ja jotkut vähän vähemmän, että sit itse se ehkä välimaastosta löytyy. Et kuitenkin täytyy aina sitä miettiä, että jää jotain kauden päätteeksi taskuunkin. Onhan ne pitkiä matkoja ja kalliit reissuja välillä. Mutta toisaalta on se elintaso halvempaa siellä kuin Suomessa. Ja siellä on. Mutta niin totta kai se vaihtelee kisapaikoittain ja niin poispäin. Mutta kyllä se niinku, on se hieno paikka olla, että en mä olisi vaihtanut noita 2 vuotta mihinkään. Saanko kysyä suora kysymys, miten menee toiminimi Kalle Samoa? Jos tienasit 75 000 dollaria tänä vuonna, pelasit 13 kisaa, niin ei siinä tarvitse kovin niin kuin suuri matematiikko olla, että eihän siinä niin kuin sen kateen niin kuin ihan naurettava iso vielä ole. No ei se ole, että kyllä sit kulut kun pyörii siellä 50 000 euroissa niin golfin osalta, niin ei siinä niin kuin ihan hirveästi jää tasku. Että jos sitten oma eläminen siihen kaupan päälle vielä, niin ei tässä nyt ihan sieltä Suomen rikkaimpien listat löydetään, että kyllä tässä niinku saa painaa ensi kauden vielä kovempaa, että jotain jää viivan päälle. Niin nyt tää lähtee taas Aasiantourin karsinat käyntiin, sun ei onneksi tarvii sinne mennä. Ei. Vähän itsekin on ihminen, ketä kaikki siellä on, mutta siellä on Aukka Antti muun muassa, vähän samoin nämä kuin viime vuonna, Riku Mattila, Mikke Salmista. Hyvä, musta taitaa 5-6 pelaajaa olla. Niin. Joo, olisiko 7 Putkonen ja ketä muita. Näin on. Niin miten sä näet jätkien chanssit ja just se, että kun sä karsin otat sen kortin, niin kuinka pitkä tie siitä on siihen, että sä tuut pelaamaan itse rahallista niin 60 joukkoon? No kyllähän se niin kuin siinä karsintakortilla niin on sun hyvät saumat, että nyt näin sen verran tilastoja, että viime kaudella niin 11 pelaajaa niin kuin karsintakortti kautta huonompi, niin sai täyden pelioikeuden, mikä on mun mielestä aika iso prosentti siihen nähden, mitä varmaan monella muulla kiertueella on. Ja nyt taas sitten mä tiedän, että tämän vuoden karsinat tulee olla varmaan kovimmat koskaan. Et siellä on hirveän määrä Jenkeistä tullut pelaajia, Euroopassa tosi paljon hyviä pelaajia. Et ei se helppo rasti ole pojille, mutta kyllä mä uskon, että eihän se niinku mitään taikatemppua vaadi. Et hyvällä pelillä, että
varmasti Ahokkaalla silloin niin paljon kokemusta karsinoista ja kova pelimies muutenkin, että sillä on varmasti suurimmat chanssit ja miksei kukaan muu. Että kyllä Mikki oli viime vuonna lähellä, että sielläkin on kokemusta karsinoista ja jokainen äijä kävi viime vuonna kokeilemaan. Niin kyllä mä uskon, että siellä on kahdella, ehkä jopa kolmellakin mahkut mennä läpi. No musta tuntuu jotenkin siitä, että kun tämä Aasiantori olisi niin nostanut niin osakkeita länsimaisten länkkäreiden keskuudessa. Siellä on suomalaisia on nyt kolme täydellä kortilla valmiiksi. Sitten on taas ne vielä ruotsalaisia päälle. Joo, ei, se enää ihan... Englantilaisia on nyt tänä vuonna muista enemmän mitä koskaan ollut. Ja kyllä se niin kuin, totta kai nyt kun siellä on enemmän eurooppalaisia pelannut, niin se alkaa kiinnostaa eurooppalaisia. Ja sitten kun paikka Eurooppa-tourille jää saavuttamatta ja sitten paikka Challenge-tourille, niin totta kai sitten lähdetään sit vähän kauemmas kalaa. Et siellä on hyviä kisoja paljon. Mutta en näe, niin kuin, ihmettele, miksei niin kuin esimerkiksi Japanin touri on yksi erittäin kiinnostava kans, mitä niin kuin moni Aasian tourin pelaaja on miettinyt, jotka jos missaa kortin, niin siellä on tosi paljon rahaa jaossa. Ja, et kyllä tämä niin vaihtoehto löytyy, että ei tänne Eurooppaan muista kanta jäädä. Näin on. Miten Kalle, oletko sä vielä kerennyt ollenkaan mutta sun kalenteri? Tiedätkö monta yhteiskeskeistä tulet pääsee pelaamaan? Onko sun mitään veikkauksia? Miten tää lähtee? Milloin lähtee kausi rullaamaan? Milloin Kalle lentää Finnaari siivillä kohti Aasian Finnaarille lentää ensimmäisen kerran tuossa helmikuun puolesväessä. Siitä lähtee kausi liikkeelle. Ja ihan tähän niin ensimmäiseen puolikkaan vuoteen pitäisi ehkä kolme Eurooppa-tourin kisaa mahtua. Et jos viime vuoden tilastojen mukaan mennään, niin Omega Masters ja Sveitsis lukuottamat pitäisi kaikki muut päästä pelaamaan, mutta se ei sit tiedä miten se tänä vuonna on, mutta ihan hyvältä näyttää ainakin. No, mikä on tavoite? Onko sinulla tavoite hypätä kuitenkin jossain vaiheessa tänne, niin kuin Euroopan puolelle? On sitten yhteisesti kisoja tai karsintoja kautta? Kyllä se kortti tuossa valmistui, niin Ilonen lähetti, että nyt vaan eteen yhteiskisoja kautta hänen seurakseen tourille, että kyllä se niin on. En mä näe niin mitään muuta tavoitteita ensi kaudella, kun pelata niissä yhteiskisoissa vaan mahdollisimman hyviä. No sit se Aasiantourin kortti tulee sivussa aika vikkelään, mutta niin kyllä se niin Eurooppa-tourin paikka nyt on, että sehän on se, mihin tähdätään. All right, Kalle. Me lähdetään toivottavasti kaikkea hyvää ja me uskotaan, että saat vuoden parin päästä viimeistään Eurooppa-tourilla. Eiköhän me vetää vähän punneruksia. Mennään punnerta. Näin. Kiitos.